Ymmärrän yskän, mutta on voitava olla räväkkä ilman, että alkaa kalastella ihmisyyden mustimissa pohjavesissä. No kun ei voi, kun räväkkyyden määritelmä on just sitä, että uskaltaa heittää verkot reippaasti sinne pohjamutiin. Sinä et ole räväkkä. Kyllä minä osaan räväkähkösti täräyttää. No täräytä sitten jotain räväkkä, täräytä. Ai nytkö? Nyt räväkkä. No eihän minä nyt tässä pysty täräyttämään mitään räväkkää, mutta jos minä saisin yön yli nukkua rauhassa ja asiaa miettiä, niin minä pystyisin paperille hahmottelemaan varmasti jonkun... Jos mä otan nyt tämän haukun. Tämä on sinun parhaaksi. Niin kun Tapsa ei kerran saa nössöydeltää aikaiseksi, niin jospa minä sitten teen. Ja minä aloitan. Esimerkiksi nämä lakot, että sen sijaan, että laitetaan tapsamaisen, toivotaan molemmilta osapuolilta malttia, jne. On se nyt perkele! Joo, on niin se siis mikä on? Perkele. No se, että minkä takia lakossa on koko ajan vaan ne alat, jotka on täynnä ylipalkattuja lihavia miehiä. Ei, älä. Sitä ei kyllä laita, nyt menee yhteiskunta rauha ihan. Ja laitat sinne, että verot nollaan ja että rajat kiinni kaikilta, jos ei ole etukäteen sopeutunut suomalaiseen kulttuuriin. Ja että Kalevala kuulustellaan jo rajalla, jos ei ole hallussa, niin sitten lähtee takaisin. Ei tuollaista nyt. Nyt ei riidellä sisällöstä, vaan pitää olla räväkkä. No sitten minä vaan, että pankit takaisin työläisille ja jokaiselle oma sinkkiämpä. Tuo on hyvä. Aina sinne sekavaa. Tämähän on mielettömyyttä. Nyt sinä olet yhtäkkiä täällä kommunismia tukemassa. Ei, minä pitää tue täällä, mutta kun nyt pitää hakea sitä näkyvyyttä. Niin. Kyllä tuommoinen kommentti niin saa jonkun aamukahvin henkitorveen. Aivan varmasti. Kyllä hiljenee sinä porvari. Kaikki koulut muutettava Steiner-kouluiksi. Laita, mutta samalla kysy, että miksi ihmeessä? Mikä? Koska onnistumisen kokemukset on lapsille paljon tärkeämpiä kuin se, että ne oppii lukemaan. Siis nykymaailmassa. Steiner-koulu, sehän on ihan paska koulu. Onko Steiner-koulu, nykymaailmassa. Noin! Noniin. Nyt on niin jämäkkää tavaraa, että on ihme, jos ei puolueen profiililla nousemaan. Hyvä Päivi. Haluatteko te saman tien Päivin puheenjohtajaksi? No ei, älä nyt loukkaannut tuommoista aikuinen. Haluatteko? Regina, Hannes, Päivi. Niin juuri. Topi, haluatko sinä Päivin puheenjohtajaksi? No haluan Päivin puolisoksi kyllä. Mitä? En halua siis vaimoksi, vaan puheenjohtajaksi haluaisin kyllä. En puheenjohtajaksi, koska ei ole hänestä aineesta siihen. Niin, eikä ole vaimo aineesta hänessä, koska hän on tollainen raivotar, eikä sellainen hento ja kukkainen, niin kuin hänen haluaisin olevan. En hänen haluaisi olevan, vaan siis ihanen naiseni haluaisin olevan. Joka on Päivi. Joka on Päivi, niin. Ei ole Päivi. No niin, nyt täällä taas koulukiusataan ihmistä, jolla on todettu synnynnäinen puhehäiriö. Varhainen aspiraatio. Minä en pysty katkaisemaan tätä. Että jos täällä Päivi onkin salaa minun ihastunut, niin kannattaisi ehkä hänen ajatella niin, että ei kannattaisi paljon perääni haikalla, koska olet tuollainen, viet ihmisiltä lehtiöt ja tulet uniini kummittelemaan. Et kummittele siellä, vaan olet siellä ja mennäänkö eteenpäin?